Terve! Minä olen Matti Repo, olen kristitty ja Tampereen hiippakunnan piispa. Hei! Minä puolestani olen Jari Mäntysalo, ateisti ja Tampereen vapaa-ajattelijoiden puheenjohtaja. Me ollaan ehkä Jorin kanssa eri mieltä jostakin, mutta tästä asiasta me ollaan ainakin yhtä mieltä. Ota koronarokote. Ota rokote. Luota viranomaisiin ja lääketieteen asiantuntijoihin. Älä usko salaliittoihin. Moi. Moi. Tekis nyt joku muukin pari sitten vastaavan videon tästä. Niin, vaikka olisi eri mieltä jostain, mutta tästä samaa mieltä. Niin, että molemmat kannattaa rokotteen ottamista kuitenkin. Kyllä.